Minä olen Pasi Vartiainen Finnverasta. Rahoittajan näkökulmasta yrityskauppaan valmistautumisessa on kaksi tärkeää asiaa: aika ja asiantuntijuus. Yrityskauppa on useimmille ainutkertainen tapahtuma ja siitä on harvalla entuudestaan kokemusta. Ostajan ja myyjän intressit eivät aina mene yksiin, joten molempien on hyvä käyttää omia asiantuntijoitaan, jotka auttavat muun muassa laskelmissa, kauppahinnan määrittämisessä, sopimuksissa, verotusasioissa ja liiketoiminnan kehittämisessä. Lisäksi rahoitus vaatii huolellista suunnittelua yhdessä rahoittajien kanssa. Onneksi asiantuntija-apua on tarjolla niin julkisten kuin yksityisten toimijoiden kautta. Kannattaa myös varata reilusti aikaa, jotta kaikki näkökulmat on ehditty käsitellä, ja tuloksena on myyjän ja ostajan kannalta onnistunut yrityskauppa.